No se oli vähän epävarmaa. Tää on kyllä ihan täysin varma tämä. Ohjaustehosta. Se vähän pyöri välillä ja välillä ei. Mutta hyvän näköisesti Haveri vetää. Hän ei ole niin vastaanottavaisa tuulella. Se ei oikein niin usko mitä mä sanon. Äärisyttää puoli piste. Oskar Haveri ensin edellä Riku Markkola perässä. Mutta hyvän näköisesti vetää Haveri. Terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan tällä hetkellä Lahdessa, Chicago Driftissä. Lauantai-päivä, laittelupäivä. Seinäjoen Routakallion jälkeen niin auto on taas laitettu kuntoon. Kaikki on ok. Pian alkaa reenit. Mennään katsomaan mitä tää päivä pitää sisällä. Maistuuko yhtä hyvältä kuin ajaminen äsken? Joo. No se oli vähän epävarmaa. Tää on kyllä ihan täysin varma tämä. Ei se rata oo sillain yhtään huono. Se on siinä lopetuksella kun on se kuoppa niin siinä aina kolahtaa. Eli jäi hyvä fiilis. No vähän tarvis saada ehkä vetoja enemmän. Ok. Niin. Mitäs sä oot mieltä? Samoilla linjoilla. Me mennään nyt vähän kattoo mitä noi muut tekee siis. Ok, mäkin tuon. Kyllä.
Yksi kylmiltään yksi haastattelu ennen laitteluita. Ohjaustehosti. Siinä oli jotain feilua. Joo, se vähän pyöri välillä ja välillä ei. Mutta en mä tiedä mitä täällä on tapahtunut. Mä oon ollut tuossa sohvalla poikittain. No se on varmaan korjattu joo, mutta... Mä uskon kyllä. Lähdetään seuraavaksi koittaa lajitteluita ja haetaan sieltä hyvät pisteet. Niin. Onko sut vakuutettu? No joo. Mä en edes sano enää, että peräänkuulutan ehjiä reenivetoja. No on ennenkin mennyt. Noniin, ei mitään. Minä lajittelen. Kyllä, Oskar Haveri numerolla 24 sitten Bemarilla liikenteeseen. Lähettäjä Asko tarkistaa, että kaikki tarvittavat turvavarusteet ovat niin kuin kuuluu ja antaa lähtöluvan ja nämä Haveri tulee pikkasen rajulla kulmalla touch kouhu ja kyllä se vähän tekee kulmikkaaksi tuo lähestymisen kakkosklippiin, mutta sinnehän mennään hyvästi boksiin syvällä. 3. touch kouhu käydään koskemassa, 4. menee. Sieltä sitten pikkasen joutuu askartelemaan tuohon 5 ja 5-boksi jää vähän vaille. Sitten seuraavaksi Oskar Haveri, joka tarkoittaa sitä, että Niko Peltolalla on jotain semmoista, että hän ei pääse osallistumaan. Ois meidän Amerikan automiehet, minä ja Timo, niin oltais mielellään katsottu Corvette ajamassa. No kyllähän sitä olisi erittäin mielellään nähnyt tuollaisen C6 Corvette 7 litraa remmiahettuna, niin se on kyllä ilo silmälle ja korvalle. Mut nyt me katsotaan Bemaria. Se on tuttua tässä lajissa, mutta Oskar Haveri ensimmäisellä vedolla 69 pistettä ja ihan ok tulee sinne toiseen boksiin. Vähän semmoista kulman muutosta, kulman lisäämistä siellä boksin sisällä, mutta ei se ongelma ole. 4 olisi saanut mennä hivenen syvemmällä ja tästä päästään siihen töyssyyn, mistä on nyt puhuttu tässä välillä. Mutta hyvännäköisesti jo Haveri vetää. Mä sanoin, että on kaikki mahdollisuudet parantaa tuosta 69. Hei, toisesta laitteluvedosta 79,5 pinnaa. Se on 10,5 pisteen parannus ensimmäisen laittelun vetoon. Mikäs Oskar sulla on fiilis? No, parempi. Nyt. Miten sulle tää Lahden parkkipaikka-rata maistuu? No, kyllä nää ihan kivoja sillain on ajaa, mutta vois sitä vähän moottoriradallakin välillä. Nyt on niin paljon ruovittu näitä parkkipaikkoja, että on näissä nyt silti ihan mukavaa, kun on vähän seinää ja tällainen. Jes, kiitos Oskar. 11. Entäs Pöytälä? No miltä se kaavio näyttää? Niin. Ärsyttää puoli pistettä. Miksi sä jätit puoli pistettä sinne? Mä kun ei osaa hahmottaa auto. Tässä on ihan liikaa kameroita tänään taas tälle päivälle. No millä fiiliksellä sä lähdet huomiseen? Pistetään tuosta vähän linkkaria alle. Sä vedät tässä hihasta. Okei, kiitos. Saarella. Paikalla. Kerro mulle vaikka, miten sä nukuit päikkerit. Hyvin, päikkerit. Oliko hyvät päikkerit? Oli. Miten ne ajat meni?
Meni ne. Ei voi olla tyytyväinen. No kai no aina vähän voi olla, kun ollaan kaaviossa. Paremmin aina itsestään selvä. Häh? Se on itsestään selvä. Korjaan. Ei voi olla tyytyväinen. Ei voi olla. Mitä? Onko yhdet aamun nopeat? On aamu. Ja nyt mennään reenaan. Oliko kuljettajokouksessa mitään erikoista? Ei. Pidä hauskaa! Ajan varovasti! Joo. No niin, nyt ollaan harjoiteltu. Joo, 4 vetoa ajettiin reeniä. No ei voi sanoa kyllä, että meni edes hyvin. Hän ei ole niin vastaanottava Tuulella, se ei oikein niin usko mitä mä sanon. Tai varmaan uskoo, mutta se ei... Tänään on semmonen päivä, että ei suoriteta mitä spotteri sanoo. Mutta auto on toiminut. Joo, on. Ei mitään ongelmaa siinä. Joo, ei ole autossa ollut kyllä mitään ongelmaa. Että... Toi 3.2 alkaa pian. Kyllä. Vastassa. Markkola Riku. Volvolla. Volvolla. Kova vetomies ja tarvii tilaa. Millä fiiliksellä 3.2? Ihan hyvällä. Tos koitettiin vähän taktikoida. Noniin. Katsotaan jos siitä on jotain apua. Tuskin. Mutta kaikki ei pitänyt kokeilla. Niin pitää, ehdottomasti. Mennäänkö kattoon 3.2? Käydään vähän kurkkaamassa. No. Mutta nyt lähdetään kohta. Oskar Haveri ensin edellä, Riku Markkola perässä ja sitten vaihdetaan järjestys niin kuin oli. Ja ruudulla grafiikat kun näkyykin, lead ja chase. Sen verran opetetaan heillekin englantia, jotka eivät yhtään osaa. Mutta nyt tullaan. Näin on varjaajakaavi on liikkeellä siitä. Touch and go. Ja Haveri sinne hyvin muurin viereen ja Markkolakin sitten loppuvaiheessa toista pitkää klippiä saa autonsa paremmin sinne minne pitäisi. 3. touch and go, sitten 4. Ja täältä sitten vitosmuurille Oskar Haveri tulee hienosti. Liidilinja pikkasen saisi olla syvempänä linja, mutta hyvän näköisesti vetää Haveri. Kyllä, ihan hyvä liidi oli kyllä tähän aloitukseen. Niin kuin sanoit, pikkusen olisi saanut olla syvemmällä. Muuten oli kyllä ihan hyvän näköinen veto Haverilla tuossa edessä. Ei mitään isompia virheitä eikä mitään vikurointeja semmoista. Että hyvää tasaista vetoa.
niin sitten katsotaan toisinpäin tilannetta, että miten Riku Markkola suoriutuu liidivedossa ja Oscar Haveri Chase-vedossa. Näyttää olevan valmiina ja Chase-auto saa ottaa pienen aavistuksen myös siinä lähdössä ja nyt ollaan matkassa. Touch and go siitä ja nyt Oscar Haverilla pahoja ongelmia siihen toiselle klipille mennessä. Eksyykö vähän savua vai mikä on, mutta loppupuolella toista klippiä on sitten jo ihan alueella. Kolmaset touch and go jää ja sen jälkeen Haveri ottaa osuman seinään. Ja homma näyttää hyvin selvältä, koska hän oli kyllä sen verran kaukana Markkolasta, että ei johtunut huomasta ajovirheestä. Joo, ei Markkola tehnyt siinä mitään isompia virheitä. Markkolalla oli ihan hyvän näköinen liidiveto siinä, meni tasasta hyvää linjaa riittävän. Meni takapääkin. Samalla kuin... Lahdessa aurinko laskee. Joo, laskee. Vähän on mielikin maassa. Itse kullakin. On se joo. Taas jälleen kerran jouduttiin vähän ajeleen seiniin. Ei se mitään joutumista ollut. Kyllä se näyttiin ihan itse taas. Joo, nyt ei oo. Joo. Se on nyt taas tukivaihto kierros ja poikki ja kaikkea mahdollista. Ja pyörät soittaa sinne tänne. Ja katsotaan nyt kun tästä toivotaan, että mitä oikein tapahtuu seuraavaksi. Mulla on vahva luotto siihen, että kyllä me Pesämäen finaali ainakin ajetaan. Katsotaan ajetaanko jotain muuta. Niin, kyllä me sen ainakin ajetaan. Siellä ei oo onneksi betonia. Ei, ja on kotirata ja siellä saa ajaa lujaa ja siellä on ajettu ennenkin. En mä tiedä kannattaako siihenkään turvautua, mutta mennään kokeilemaan. Toivotaan nyt sinne vähän parempaa menestystä. Tännekin ladattiin aika paljon, mutta... Niin. Joo, mutta aina ei voi käydä taas kerran. Oikein edes niinku hyvinkään. Ja... Niin, taas kerran todella synkät tunnelmat. No kisat on jo oikeastaan ohittu, me mentiin kattoon kisoja, että me annettiin tuossa noin vähän niinku pölyn laskeutua tossa muutama tuntia. Joo. Tästä ei olisi tullut mitään silloin. Ei. Oli mieli todella maassa. Ei todellakaan. Mutta niin, ei siinä. Katsotaan Pesämäessä seuraavan kerran. Toivotaan sinne parempaa menestystä. Viimeistään Pesämäessä. Viimeistään Pesämäessä. Moro. Terve.